oli maalla. Täältä tulee. Se vetää tää. Enääkö mä en halua? Joo. Jäläkö menee pois? Peukkoa pystyy. Se on mennä kesälomaa. Kesse! No. Mennään istumaan tuolle. Mä en pääse baaria, mulla on koko kesälomaa ohi. Mennään juomaan ja lähdetään kohta baariin. Anna auva ja mennään istumaan. Ei se haittaa. Mun tekis mieli tehdä se, koska mä oon paske jätti, jos mä en tee sitä. Ei se haittaa. No tee se sitten. Jos ois lumilauta ja ois vitun iso hyppyri, niin mä oisin tehnyt jo seiska. Mennään. Mä oon tehnyt sen ennenkin. Mut jos se lumilla on tuolla, mä tekin. Sano, sano. Mitä on tuossa? Sano sä tees. Mitä sä teet? En mä tekin. Puolta. Puolta. Ei tuu istumaan. Mä istun. Rohkaisu. Istu. En mä tee sitä. Tekee. Kyllä se tekee. No niin, nyt se tekee. Mitä? Hei, come on, man. Hey yo, what is this shit, man? Shit!